Morjes. Mun ei varmaan tarvitse itteeni sen enempää esitellä. Ja... Hyvä olisi kuitenkin. Missä vitun tynnyristäkin oot kasvanut? Niin, no anyway. Niin... Sehän on Karle Viikate. Niin, mun mielestä tavallaan presidentin homma on ihan samanlaista oikeastaan kuin rokkitähdenkin duuni, että mä vedän ja sit jengi dikkailee. Ja jos ei ne dikkaile, niin voi vaihtaa maata. Ja se on vähän niin kuin sillä, että myydään keikkoja. Mä vedän Tavastialla ja Provinssirokissa, Pressa vetää sit linnassa ja tekee jotain puhesysteemeitä ja vastaavia. Ja sitten mä oon kelannut aika paljon että meillä on kumminkin hallitolkulla kaikkea panssukkia ja sinkoa ja samanaikaisesti pakettiautoilla tuodaan piraattilevyä Vaalimaalta. Niin miksei me tehtäisi jotain suojavyöhykettä siihen? Ei se ole niin paljon vaadittu saakeli, että saadaan toi käsittämätön ralli loppuun. Tehdään kaikkia tekijänoikeuslakeja, mitkä on täyttä tyhjää jorinaa. Ei mua kiinnosta tollanen yhtään. Meillä on voimaa tehdä asioita, niin miksei näin tehdä? Minä kysyn, miksi ei tehdä? Tää on vähän niin kuin päivitetty Kekkonen. Saanko mä sanoa, että hyvä kun sä otit tuon puheeksi itse. Nimittäin kun mä laitan nämä rillit päähän, niin musta yhdennäköisyys yllättävän hyvä ton Kekkosen kanssa. Ja mä haluan vielä sanoa, että tää maa on mennyt aivan päin helvettiä aina, kun täällä ei ole kaljupäistä presidenttiä. Tää on niin kuin Kekkonen 2.1. Osaatko sä englantia? Yeah. No niin. You motherfucker, you can blow me if you want. Kyllä mun lähtee. Katsellaan se sitten syssymällä, mutta... Joo. Ei jatkoa. Hyvä kalju, kirje ei riitä. Ei jatkoa. Ei jatkoa. Ei. Täh. Ei jatkoa.